Tällä videolla me käsitellään 10 erilaista tapaa nukkua tai 10 erilaista nukkujatyyppiä. Kommentoi ihmeessä alas, jos tunnistat itsesi jostain näistä. Muistakaa ottaa tää video huumorilla ja eiköhän mennä itse videon pariin. Tyyli numero 1. Prinsessa. Prinsessatyylille olennaista on sievä asento ja tyynihiljaisuus. Prinsessatyylinen nukkuja on herätessäänkin tip-top kunnossa ja häntä voisi luulla vaikka prinsessa ruususeksi. Tämän tyylin edustaja nukkuu erittäin sikeää unta ja näkee unta ties mistä pilvilinnoista ja komeista prinsessistä, jotka ratsastaa yksisarvisilla. Numero 2. Yökukkuja. Tämän tyyliryhmän edustajat eivät tosiaan nuku syystä tai toisesta. Vaikka yökukkuja kuinka yrittäisi nukkua, ei hän saa unta. Niinpä yökukkuja joko nuokkuu Netflixissä tai muuten vain sosiaalisessa mediassa läpi yön. Ja kun normaalit ihmiset heräävät, yökukkuja olisi valmis nukahtamaan. Numero 3. Säikky. Säikylle tyypillistä on jokaisen pienenkin narahduksen herääminen. Säikky voi muun muassa pelätä, että sängyn alla piilee mörkö, tai muuten vaan nukkuu niin keveää unta, että pienikin narahdus saa säikyn säpsähtämään hereille. Numero 4. Papupata. Tämä henkilötyyppi puhuu unissaan jopa enemmän kuin mitä se puhuu, kun se on hereillä. Juokse. Hei, mistä sä oikein puhut? Papupadan puheet voivat olla joko selkeitä tai sitten jotain sellaista, missä ei ole päätä eikä häntää. Muumimamma, laisurilta hyppää. Ja papupadat on just se tyyppi, joka ärsyttää kanssanukkuja todella paljon, koska kanssanukkuja ei ole välttämättä varma siitä, että puhuuko tää papupata oikeesti hänelle vai puhuuko se vaan unissaan. Hyppää, Harri. Häh? Ei voi sanoa nyt se juttu. Mikä juttu? Mä en jaksa sua! Siis mistä nyt oikein puhutaan? Sä oot ärsyttävä. Kuuntelemaan koskaan. What? Numero 5. Hyöriä. Nimensä mukaisesti hyöriä vaan hyörii eikä pysy lainkaan paikoillaan. Hän pyörii ja pyörii kuin mikäkin tornado ja taipuu eriskummallisiin asentoihin, vaikka hereillä ollessaan onkin varmaan maailman epänotkein ihminen. Numero 6. Riivattu. Yksi substantiivi kuvastaa tätä nukkumistyyppiä erittäin hyvin, ja se on painajaiset. Nukkumistyypiltään riivatut näyttää ulkopuolisten silmistä siltä, että demoni on saanut ne valtaansa. Tämän nukkumistyypin henkilöt näkee tosi paljon pahoja painajaisia, jonka takia ne saattaa alkaa vaikka huutaa keskellä yötä. Numero 7. Kuorsaaja. Ja tämän tyypin vieressä ei voi vaan nukkua ilman korvatulppia. Kuorsaajan kuorsaus on kovempaa kuin oikeasti pommin räjähdys. Ja yövieraiden tekisi oikeasti mieli vaan tukehduttaa se nukkuja niin kuin jollain tyynyllä. Numero 8. Wannabe hereillä. Tälle tyypille olennaista on unissa käveleminen ja muutenkin kaikkien normaalien arkiaskareiden tekeminen, mutta nukkuessa. Tyypillisesti nämä wannabe hereillä -ryhmän henkilöt ovat kiireisiä joka paikan höyliä, ja kun aika ei hereillä ollessaan riitä, niin voihan niitä asioita sitten hoitaa myös nukkuessaan. Numero 9. Lähentelijä. Nimensä mukaisesti tää henkilö on just se, joka hiplaa sua, kun sä nukut sen vieressä. Se lähentelee, se haluaa olla koko ajan lusikassa. Ja surullisinta on, jos tällä lähentelijällä ei oikeesti oo ketään niin kuin oikeeta ihmistä rinnallaan, niin se hamstraa sit jotain esineitä ja lähentelee niitä unissaan. Ja vain, koska sillä on jonkinlainen pakko meille läheisyyteen. Ja viimeinen, eli kohta numero 10, ikinukkuja. Tää ikinukkuja ei ole kuollut, eikä se sairasta narkolepsiaa, vaan sillä on vaan älyttömän hyvät unenlahjat. Ikinukkuja pystyy nukahtamaan ihan milloin vaan, ihan missä vain. Bussissa, kaupassa, koulussa, eikä se tarvitse vaan koskettaa sänkyä, niin se on jo niin kuin tosi syvässä unessa. Ja kun ikinukkuja saa unen päästä kiinni, sitä ei herätä mikään. Se ei herää, vaikka pommi räjähtäisi sen vieressä. Tämä video oli nyt tässä. Kiitos kun katsoit ja toivottavasti tykkäsit. Ja jos tykkäsit videosta tai haluat tämmöisiä samantyyppisiä lisää nähdä mun kanavalla, niin muista painaa peukut ylös. Ja me nähdään seukkivideossa. Moikka!